pienen puheenvuoron otan itse tässä vaiheessa vähän tästä päivän ohjelmasta. Tässä todellakin on tämä seminaarin järjestelijänä on THL. Kiitos THL:lle tässäkin vaiheessa. Tästä saadaan käyttää teidän hienoja tiloja ja myöskin ollaan yhdessä tätä ohjelmaa luotu ja sieltä THL:n osaamisesta paljon ammennettu tähän ideointiin, kun ohjelmaa on muotoiltu. Itse toimin siis siellä työ- ja elinkeinoministeriössä kotouttamisen osaamiskeskuksessa. Meillä on hyvä nettisivu, jos ei joku jo tiedä, tämä kotouttaminen.fi. Myöskin THL:llä on oma nettisivusto, niistä kummastakin löytyy hyvin paljon erilaista materiaalia, josta sitten voi hakea tietoa ja myöskin seurata tätä alaa, minkälaisia tapahtumia, koulutuksia, seminaareja on milloinkin tulossa. Täällä paikalla on ilmoittautunut noin 130 henkilöä tähän saliin. Sitten siellä on etäyhteyksien päässä ja terveisiä sinne kaikille etäyhteyksien päähän. On luultavasti noin saman verran ihmisiä. Ja terveiset etenkin sinne Turkuun, Vaasaan ja Ouluun, missä on myöskin kotona Suomessa hankkeen aluekoordinaattoreiden järjestämät aluekatsomot. Ja siellä sitten paikallisia ihmisiä verkostoitumassa ja seuraamassa tätä ohjelmaa. Kun me puhutaan tästä ohjelmasta tai tästä aiheesta, maahanmuuttajien, kotoutujien mielen hyvinvointi, niin me puhutaan hirmu kompleksisesta asiasta. Maahanmuutto, maahanmuuttajien moninaisuus, kotoutuminen, miten monet asiat siihen vaikuttaa, siihen kotoutumiseen, että se onnistuu tai epäonnistuu. Ja myöskin mielen hyvinvointi on hyvin kompleksinen asia. Ja kun me toimitaan tämmöisten asioiden parissa, niin me voidaan varmaankin vaan todeta, että kenelläkään ei ole sitä oikeaa totuutta, miten asiat toimii, vaan kyse on monimutkaisista asioista. Monet tekijät vaikuttaa ja niiden erilaisten tekijöiden keskinäinen vuorovaikutus myöskin, se voi olla hyvin tämmöistä niin kuin vaikeasti ennakoitavaa. Ja sen takia tämä ohjelma on luotu tällaiseksi, että tämä on vähän niin kuin tällainen buffet-pöytä, että on monenlaisia näkökulmia ja aika lyhyitä puheenvuoroja. Ja meidän järjestäjien toiveena on se, että te tästä buffet-pöydästä poimitte niitä asioita, mitkä tuntuu siltä, että voisi toimia siellä teidän ympäristössä. Ja että rohkeasti lähtisitte niitä kokeilemaan, testaamaan, arvioimaan ja sitten taas hakemaan lisää tietoa, jos tuntuu, että asiat ei ihan suju tai tarvitaan myöskin jotain muuta näkemystä. Mutta että tällaisella periaatteella minusta on niin kuin hyvä tämmöisten kompleksisten asioiden kanssa lähteä liikkeelle, että poimitaan, haetaan tietoa, katsotaan, että mikä tuntuisi oikealta, vaikka ei meillä ole siihen ihan mitään varmaa tutkimustietoa, että se nyt just siinä meidän ympäristössä toimisi. Lähdetään kokeilemaan ja katsotaan, miten asiat sujuu. Mitäs vielä minun piti sanoa tästä ohjelmasta? Sellainen asia tietenkin, että kun me puhutaan, tietenkin tässä seminaarissa tarkastellaan maahanmuuttajia hyvin laajasti, ei pelkästään turvapaikanhakijoina tai humanitaarisista syistä tänne tulleita, vaan ylipäätään, mutta varmasti nousee sitten tämä erityinen kysymys sitten humanitaarisista syistä muuttaneille, joilla sitten se lähtö, maassa tapahtuneet asiat ja matkalla tapahtuneet asiat voi olla hyvinkin haasteellisia ja traumatisoivia ja vaikuttaa siihen kotoutumiseen ja hyvinvointiin tässä yhteiskunnassa. Ne on sellaisia asioita, mihin me ei oikeastaan voida niin kuin vaikuttaa tai ei voida vaikuttaa siihen, että mitä on tapahtunut sitä ennen kuin tänne on tultu. Me voidaan tietenkin koittaa ymmärtää sitä ja sitä antaa tukea sille henkilölle, mutta se, mitä me voidaan vaikuttaa, on se, mitä täällä tapahtuu. Minkälainen on tämä vastaanottava järjestelmä, ne kohtaamiset, missä me ollaan mukana, miten se auttaa ennaltaehkäisemään, mutta myöskin rakentamaan uudestaan sitä elämänhallintaa, minkä monet on menettäneet tämän kotoutumisen ja sen kautta, mitä heille on tapahtunut. Eli siinä mielessä meillä kaikilla on tässä asiassa rooli. Ja vielä ihan viimeisenä tästä päivän
ohjelman rakenteesta, että meillä on tässä ehkä tämmöinen niin kuin kolme erilaista osuutta. On ensinnä tämmöinen niin kuin perusasioita, ja kohta toivotan sitten tervetulleeksi Anu Kastanjedan THL:stä puhumaan tästä, minkä takia tämä mielen hyvinvointi on ihan tässä niin kuin kotoutumisen ytimessä. Ja jatkamme sitten katsomalla vähän tämmöistä niin kuin laajempaa kunnan, miten kunta voi luoda semmoisella omalla strategiallaan jo sitten semmoista niin kuin järjestelmätasolla vastaanottavaa, toimivaa ympäristöä ja niin edelleen. Sitten toisena osuutena tulee sitten tämmöisiä niin kuin reseptejä, tämmöisiä lyhyitä esityksiä tämän arjen työhön, siihen työhön, mitä me kaikki teemme. Sitten tulee taas seuraava osuus on sitten tästä tunnistamisesta, eli se että miten me tunnistetaan sitä, että milloin tämä mielen hyvinvointi onkin esteenä kotoutumiselle ja ylipäätään sille henkilön hyvinvoinnille täällä. Milloin meidän täytyy huomata se, että nyt täytyy ehkä ohjata jonnekin, nyt jotain tarvitaan tähän. Henkilö ei ehkä ihan omillaan tässä selviä tai pääse eteenpäin, pääse osalliseksi tästä yhteiskunnasta. Ja sitten neljäntenä osuutena sitten iltapäivällä sitten vielä taas lisää reseptejä, ja silloin me puhutaan tästä palveluohjauksesta. Eli ensin se tunnistaminen on tärkeää, ja sen jälkeen sitten palveluohjaus. Eli tällaisesta elementeistä tämä päivä on koostunut, ja todellakin vielä lämpimästi tervetuloa minun puolesta, ja tervetuloa Anu Kastanjeda, tutkimuspäällikkö THL:stä.